No niin, ystävät rakkaat, nyt olisi sellainen homma, että tähän projektipyörään kun asentelin jousia paikalle ja kirrasin mutterin kiinni, niin se otti ja katkesi. Tämänhän voisi varmaan korjata monella tapaa, mutta se miten minä nyt meinaan tämän korjata on se, että mä katkaisen sen tästä. Ja sitten me podataan reikä läpi tälle puolelle. Ja vedetään tähän uusi pultti sitten kiinni. Katsotaan sitten, että vetäänkö kemppiliimalla se pultti tähän runkoon kiinni vai mitä tehdään, mutta toi pitäisi nyt katkaista. Reikä keskelle ja reikä pitäisi saada suhteellisen suoraan. Katsotaan mitä tapahtuu. Noi ikkää. No niin. Tosimiehethän näppää nää käsin irti tai hampailla tai millä ikinä nää hanskat käteen ja kuulon suojaus. Se meni nätisti. Ja sitten me haluttais jotakuinkin melko lailla keskelle tuohon merkki. Se on aika hyvä. Ottaisko me laittaa tonne jotain öljyä? Liekö sillä mitään merkitystä? Kerran on katkaissut poranterän tonne. Laittaa sinne aika vähän öljyä. Menihän se. Isompaa vaan. Tää on 11,75. 11,40 jotain. Noniin. Lävitte oija. Sanoisinpä jopa, että aika suoraa. Kerta se on ensimmäinenkin. Sitten ei muuta kuin pulttia metästämään. Tää tuo toinen puoli laittaa samalla lailla. Yksi asia vähemmän.